No niin. Joo. Mites se? Valveina! Mä vaan tässä häksään näiden tietokoneen. Onks mä vähän pahis? Ai 3000, joku 3 miljoonaa, joku 36. Kuinka paljon te pistätte teille tieteellä? Ei yhtään. Kuinka kauan teillä kesti toi rakentaa? Ei yhtään. Sano, itse asiassa meillä kesti ehkä pari tuntia. Mä mennyt mun vestaan tuolla. Ei lagaa tai mitään. Ei mulla ainakaan lagaa. No, sä oot jossain 2 metrin päässä. 2 metrin päässä. 200 metrin päässä. Mä oon täällä keskellä. Yksinäisesti mä oon paljon kauempaa. Mä sanoinkin, että joku 200 metrin päässä. Et ei sun varmaan lagaa. Mitäs mulla lagaa avasemaan? Paskakone! Äidillä on Windows 7. Windows 8 on paljon kovempi. No niin, mutta kun en mä tiedä, että oliko se esimerkiksi. No. Mulla on pakko katsoa omani. No joo. Ei tää ois. Ei tää ois paha. Tässä on mulla tämmöset 18 läppäässä. Mun äidillä on Windows 7. Mä en itse tiedä mikä tää artbook on. Hyvä 50 video. Minuuttia jäljellä tää sun videolapaa. Joo. Kauan se kestää. Mitä? No. No mitä vittua? Nää kaikki räjähtelee mun naamaa. Tää ei oo enää paljon jäljellä. Melkein alkuun me lähtee. Tässä juu, mä en yksin laittaa tuota sun videota, kun se menee 3 vuotta ladata. Ai et sä speedata ton video. Pistäkö YouTube? Paljon sulla on niinku tilaajia?
niin. Kyllä. Olet nyt top 6000 kärkissä. Kyllä siellä kaikista ensimmäisellä siellä siellä alhaalla päin. Niin. Aika kovat videot sinulla sitten. Oletko tehnyt videoita? Niin. Hei vau, wow, voisi linkata sun kanava. Tai no ootko tilannut mut? Kiva, mä käyn kattoo sun kanava. No kuitenkin mä käyn tilaamaan sun kanava. Mulla ei tilaa mitä tässä mun läppäin on. No kuulisiko nyt? Mä jo kanapissa on röööööö! Versio oikeesti. Mä olin MSB-versio. Ai MSB-versio on parempi ko? Sano, että mä olin MSB. Yeah, I'm gonna marry you anywhere. Marry me that girl. Marry you anywhere. Se on kyllä ihan paras. Onko se toi meri jellona? Tilaa! Tää on teidän juttu. Tää ei nyt räjähdä. No jos sun kone voi pyörittääkään videota tätä servoa, sit kun sä vielä katot tätä teidän juttu. Eihän se pyörittää sitä niin hyvin. Mut se yllättävän hyvin se kyllä pyörittää sulle sitä. Haista jää! Haista jää! Dun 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 dun.
Teetkö sä sitten pian sen legit jutun? Ja mikäs? Joo. Missä oot? Kyllä se on. Ei kun mun rasane. Mä haistetaan kaikille pitkä. Olen aika räskäpäskä.